Hello, hello ja tervetuloa hyppään mukaan mun juhannusvlogiin. Ja tää video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Gymsharkin kanssa, koska mä kerron tähän alkuun, että Summer Sale, Gymshark Sale tulee taas. Ja mä just pakkailen meille mökki juhannusvehkeitä tommoseen isoon, ihan täydelliseen kassiin, mikä on myös seilissä. Eli eka työjutut purkkiin ja sitten auton nokka kohti mökkiä ja juhannuksen viettoon ja ehkä semmoista pienimuotoista lomaakin siinä samalla tulee, niin aika jees, mut hypätään nytten Gymshark Sailiin. Ja kaikkihan haluaa tietenkin tietää, että milloin tää seili alkaa, niin 29. päivä ja 18.00 ja siellä on ihan sairaan kivoja tuotteita, jopa -60%. On kuule crop top -hupparia ja on tämmöstä löysempää tracksuit -housua ja on myös kaikkia niin kuin tarvikkeita, esim. Juomapulloa, vyölaukkua, sukkia, kumppareita, treenikassia, mihin mä pakkaan ne meidän mökkikamat, niin siis vaikka ja mitä. Ja sen seilin ajan pystyt syöttää sen mun koodin Sofia ja sillä tavalla sä supportaat mua, mutta valitettavasti täällä pyörii pikku assari sijassa mukana. Niin valitettavasti se ei anna tän salen aikana sitä -10%, mutta sillä tavoin sä voit supportaa mua. Eli kiitos tosi paljon, jos käytät sitä ja syötät sen siellä kassalla sinne kohtaan alekoodi. Eli nopea tämmönen muistutus myös tuben puolelle, että seili tulee, tossa vielä tarkka ajankohta. Ja olkaa kuulolla siellä Instagramissa, niin siellä mä kerron sit vielä vähän enemmän. Ja näytän tosiaan tarkemmin, mitä tuotteita tulee aleen. Ja saa myös aina kysellä jotain, jos kokoihin liittyen on jotain kysyttävää tai muuta. Mä autan sua siellä. Nyt mun pitää lähteä leikkiin toi yhden termiitin kanssa ja pakkaamaan, koska kohta me lähdetään mökille. Toiko se lelunkin vielä? Äiti yritti viihdyttää sua hetken puhelimen lauluilla. Ei ihan onnistunut. Okei, yhden tuotteen mä vielä nostan, koska aina kysytään mustista legginsseistä. Jos pitäisi valita yhdet mustat legginssit, niin ne olisi nämä Power legginssit. Näistä ei näy läpi, näissä on pieni rypytys takana. Nämä on tosi tosi joustavaa ja mukavaa kangasta päällä. Ja on silleen niin kuin semmoista vähän liukasta teknistä kangasta. Joten jos sä kelasit ostaa vaikka vain yhden tuotteen sieltä seilistä, niin ostan nää. Tää treenikassi on kyllä tosi tilava. Mä silloin ajattelin, että tää on semmonen medium kokonen, mutta tää on itse asiassa large. Mä tarkistinkin sivuiltani. Mä tilasinkin tämmösen kunnon kassin, mutta siis tänne mahtuu hyvin ja on vetskataskuu. Sitten täällä on tämmösiä vielä verkkokankaisia ja on tätä kenkälaatikkoa. Niin tänne mahtuu niinku mun ja Leonin koko juhannuksen. No ei ihan kaikki tavarat, on vielä yksi sellainen ekstra kassi. Mutta siis joo, vaatteet ja normitarvikkeet mahtuu hyvin. Vihdoin on startattu auto ja kyydissä on myös Sonia ja Leon ja Bibi. Ja nyt lähdetään kohti Jämsää, missä on jo mummi ja pappa. Kohta päästään juhannuksen viettoon. Siellä on Sonia ja Bibi. Hei! Mä oon kaivattu YouTube-puolella. YouTube-puolella? Niin. Mäkin kuvaan huomenna. Nonni. Hyvää juhannusta! Oi kiitos, wow! Me ollaan perillä! Ihana, kun olette täällä. Täällä on ihana sateenropilo, mutta se ei haittaa, että on tosi lämmin. Semmonen fresh. Siis ihana tunne on. Nää yhdet menee täällä on hirveetä vauhtia. Huomenta, se olisi juhannus aamu. Leon ja minä ollaan herätty jo. Bibi! Ai, samppukin kömpii tuolta ylhäältä parvelta just. Ja mä ajattelin, että mä alan nyt vääntää vähän aamupalaa, semmoista platteria tähän, niin sitten kiva, kun voidaan syödä yhdessä aamupalaa, kun kaikki herää. Pipedi, papedi, puu! Aamupalalle. Bibi on täällä jo valmiina. Tästä kesä voi alkaa! Rekkauto! Rekkauto lähtee! Onko hieno iso rekka-auto? Bibikin tuli katsomaan. Rekka. Se on tosi iso. Onko se sinun kokoinen rekka-auto? Rekka. Sinne kyllä. Noin. Moi. Hyvä. Entäs siili? Siili kyytiin. Laitetaanko siili kyytiin myös? Hieno kyllä kantusta. Noin. Hei hei siili! Hei hei! Moikka! Täällä on vähän tällaista vielä utuisen harmaata. Vähän aurinko ehkä alkaa pilkottaa, mutta täällä on aika kirkasta.
Ja me lähdetään käymään nyt kaupassa. Ostetaan vielä vähän lohta, mitä savustetaan tyylin huomenna ehkä lounaaksi ja tänään grillaillaan. Ja Tero ja Samuli menee kalaan ja me lähdetään tyttöjen kanssa ja Leonin kanssa kauppaan Jämsään. Saa nähdä, onko siellä ihan hirveästi jengiä, koska täällähän on noin himos juhannus. Niin veikkaan, että siellä kaupassa voi olla moni muukin meidän lisäksi. Minne niin. Ei ollut normi, mutta me otettiin nyt kaura. Okei. Lehtoja. Vai oi, mikä sua yskittää? Kauppareissu Dan. Tässä on ihana tulikuuma broileri. Vähän jotain viinereitä, ruokaa. Ja Sone. Sitten takaisin mökille. Mökki. Mennään katsoa, saiko isi ja pappa kalaa. Aattelin, jos me saataisiin kuule ahvenfilettä, niin se vasta ilo olisi. Niin. Aattelin, jos lounaaksi olisi vaikka ahvenfileitä. Sitten vähän lounasta. Näyttää aika hyvältä. Ei tullut tarpeeksi ahvenia. Siellä ne on kalassa. Lähdetään rantaan. Noi kipittää jo tuolla menemään. Äiti, tuuksä? Miksi sä et tuu sinne? Tulkaa, tulkaa. Leon on päikkereille. Itkis. Siis vitsi harmittaa. Meillä on siis mennyt nää itkuhälyttimet itseasiassa rikki. Tässä ei kuulu enää ääni, vaan tässä näkyy sit vaan noi pörpylät, jos hän itkee tai yskii tai aivastaa tai näin. Niin sitten me odotetaan aina vaan noitten pallojen mukaan arvuutella, että itkeekö, heräskö, jutteleeko vai mitä tapahtuu. Niin pitäis varmasti laittaa kyllä vakuutukseen, niin sais uudet itkuhälyttimet. Täällä on jotenkin kiva fiilis. Rauhallinen fiilis. Mä oon tosi vähän puhelimella. Niin tuntuu vähän niinku lomalta. Samuli, mä olin selviytyissä. Ai niin, sä oot ollut selviytyissä. Tää on ollut tämän mökin teema. Tämä tuli tehdä. Yep. Niin hei, tulen teko! Sonja! Sonja! Tuolla laitetaan nyt pölkkyjä tonne saunaan, niin Sonja sanoi, että se voi näyttää, miten kirves toimii, miten tuli toimii. Kirves, mä katsoin, että tossahan voi saunat, tossahan voisi nukkua. Ja Terpin toive oli, että menkää ottaa kuva ahvenesta, kun ne Samulin kanssa sai kalaa. Niin, okei, tää on aika iso! Wow! Se hyppää mun syliin, herra ahven. Leonin pitää nähdä kalaa. Aika iso. Siinä on meidän ensimmäinen file. Noni, kalasoppaa tulille. Näetkö sä isille pusun? Vai Bibille? Bibille pusun. Oi. Vää. Näetkö sä Bibille pusun? Vää. Oi. Oi rakas. Alettiin preppailemaan ruokaa, sieniä, salaattia. Leon ja Samppu meni uimaan. Nyt on kyllä tosi lämmin tässä. Laitetaanko koko kurkku? Laita koko kurkku. Koko kurkku. Koko kurkku. Sitä mennyt. Ai. Älä leikka sormi. Älä mut äiti, jos sä puhut jopa mummon kanssa puhelimessa, niin mun mielestä sä alat vääntää Samppu. Varmaan. Alkaa. Niin ala. Kyllä mäkin heti tosi nopeasti. Aina mieleen, jos puhutaan just Savosta ja murteista. Ottaako kukkaa kollaa? Tois niinku niin inside. Onks sä uimassa Bibin kanssa? Eihän nyt taas kun mä. Niin on kylmä. Oliks kylmää vettä? Oi. Bibi. Bibi menee perä. Äiti voi pitää sitä kädessä. Mennään kädessä. Kohta syödään. Täällä on nätisti katettu. Kivat maisemat. Täällä on mukavan lämmin, ei ole liian kuuma. Tuolla Terppi grillailee. On kyllä jo nälkä. Kohta syödään. Kenkää. Onko siellä kenkää? Tästä tulee kuuma. Täällä. Hyvää juhannusta. Hyvää juhannusta. Kesä. Pitkä kuuma kesä. Ja mä aion elää sen.
Pitkä kuuma kesä, sen sain. Tässä on mun näyttelijäuran, niin tota... No niin. Se olisi ihan plussaa, jos osaisit laulaa. Onko hyvää ruokaa? Sä näytät ihan joltain hassulta peikolta. Oli hyvää ruokaa. Muy bueno. Tosi smoothi. Mitä? Mä en kestä sä tätä yhtään jotenkin Samulilta. No niin, mua aina tukkaa. Mitä? Mä aina tukka laitettu. Niin, Samulilla on kyllä oikeesti aina tukka laitettu. Silloin kun on kaikki suolasuihkeet, kun se pesee sen tukan ja... Koska muuten mä oon... Tän näköinen. Koska mun tukka ei taivu yhtään mihinkään. Samulilla on tosi paksu ja vahva tukka. Jos hän pesee tukan, niin sit se pitää yöksi laittaa suolasuihkeella semmosen sen asentoon. Niin näyttää oudolta, kun Sampulla ei ole laitettu tukka. Jos juhannuksena nyt on vähän rennompi. Vähän rennompi luukki. Hyvää huomenta, pikku perhe. No niin. Täällä on joku mustikkavaras. Tässä on ne kaikki siis. Ihanat maisemat ja aurinko paistaa. Tänään on tosi kaunis aamu. Mennäänkö Leon rantaan kohta? Sä pääset kahlaille siihen ja äiti voi vähän jotain jumppailla. Odotetaan, että mummi tulee meidän kanssa. Täällä on myös vaunu pihassa. Ja sitten on toi mökki. Ja tuolla alla on se ranta. Sillä aikaa, kun mä täällä jumppailen, niin leikkii hiekkakakkuleikkejä ja traktorileikkejä ja bibileikkiä äsken tuolla veneen kanssa. Okei, jatkuu. Laitoinko teille ihan telkkarin kiinni vai? Vähän eilistä saldea jatkettiin perunat kiehumassa Skogen, josta ei vielä viiti viedä. Tarviiks tuoda jotain ulos? Onko ruoka valmis? Äiti vielä laittaa sitruunoita. Noita puuttuu siitä vielä. Hei, hei, hei. Mä pesin mitään vahvaa. Ne juttelee. Tuleeks Luka ja Leon maistaa Pavlovaa? Tuleeko herkkua maistamaan? Kakku! Onko siellä muumeja? Iltapuurot Lukalle ja Leonille. On kyllä semmonen kaksikko. Kuplia! Seis! Ne menee aika korkealle. Eikö sä sieltä? Meillä on täällä mökin loppusiivous. Luovutuskuntoon tämä ihana mökki. Tää oli oikeesti tosi tosi kiva. Ja kohta lähdetään sitten kohti kotia. Leon, tuu tänne päin. Vielä jätskit auringossa ja kohta aletaan jumppailemaan asuntovaunua mäkeä ylös. Saa nähdä, päästäänkö mökiltä pois.